valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään, että hitaasti käynnistyy 7 Dayton Benn. Kärkipaikkaa havittelee 3 Iron Smile ja kärkeen, kun menen ensimmäiseen karteeseen. Lokko numero 7 Dayton Benn, se jää muista. 2 Q Di Bocco johtavan kantaan, 5 Jumba Hossa kolmanteen sisälle. Ensimmäisessä karteessa laukkaa neljältä sisältö numero 4 So Near and So Far. Ensimmäisessä karteessa laukalla myöskin numero 8 Bamse Nur. Kaadutaan ensimmäistä kertaa takaa suoralle ja kärki kolmikko johtaa muita vajalla 20 metrillä. Nyt neljäntenä on 1 Golda Night Wish ja kärjelle numerolle 3 Iron Smile avauspuolikas aikaan 20.0. Johtava seuraa 2 Q Di Bocco, 3 sisällä 5 Jumba Hossa, 4 sisällä 1 Golda Night Wish, jonka rinnalle on kääntämässä 6 Classic Light. Se siis toista rataa ensimmäisenä. Tämä takana toisessa ulkona 11 Dream Step Willy, 3 ulkona 12 Init, sisärata Taravaa viidentenä 9 Full Silver. Numero 8 Bamse Nur, hylätty pitkä laukka, numero 8. Ja kuudennessa viimeisessä sisällä 10 Bouncing Hill. Kärki kartuu etu suoraan keskiviikkoilla ensimmäisessä nähdössä ja 3 Iron Smile jatkaa kärkipaikalla sen nimiin 1000 metrin väliajaksi 120.5. Kahta yhtä toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 2 Q Di Bocco seuraa johtava tämän rinnalla toista rataa ensimmäisenä 6 Classic Light ja toisessa ulkona 11 Dream Step Willy. Sitten kolmas pari on 5 Jumba Hossa, 12 Init, viimeisen ulos on nostanut 10 Bouncing Hill. 800 metriä on tallikarteista matkaa maaliin, 4 sisällä 1 Golden Night Wish ja viimeisessä sisällä 9 Full Silver. Kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle ja 3 Iron Smile jatkaa kärkipaikalla. Nyt toisesta ulkoa kiriin 11 Dream Step Willy, se etenee vahvasti, saa kirissä peränsä numero 12 Initte. Kädessäkin lisää vauhtia 3 Iron Smile ja kolmas puolikas mennään aikaan 19.5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 11 Dream Step Willy vaatii nyt vauhtia numerolta 3 Iron Smile, johtavan takana 2 Q Di Bocco, toisen ulos edennyt 12 Initte, kolmaten ulos 10 Bouncing Hill. 3,5 metriä matkaa maaliin ja 3 Iron Smile jatkaa kärkipaikalla. 11 Dream Step Willy on puolittain rinnalle, kolmannelle 12 Initti, johtavan takana jatkaa 2 Q Di Bocco. Kaarrutaan loppu suoralle ja 3 Iron Smile on hallinnut juoksun tapahtumia, johtaa edelleen. 11 Dream Step Willy tuli 11 ulkoa, 12 Init on hyvässä kirissä. 100 metriä matkaa maaliin, 12 Init ja se kiri kärkee. Näin Harri Koivusen menestys Vermossa jatkuu. 3 Iron Smile kakkosena, 11 Dream Step Willy kolmanneksi, 12 Init. Viimeinen puolikas 14.5. Sista Femundra 14.5.